Ollaan Soinin luonto- ja erämessuilla. Tultiin Topin kanssa tänne standille tapaamaan messuvieraita ja sen lisäksi mulla on esitys tuolla lavalla sitten muutaman tunnin päästä. Ja mulla on niinkin yllättävä aihe kuin koiran kanssa retkeily ja vaellus. Ihanaa, että olette kaikki täällä ja ihanaa myöskin, että nyt me saadaan kuulla vähän vinkkejä koiran kanssa retkeilystä ja toivotetaan tervetulleeksi Hanna Manni, tervetuloa. Kiitos. Tosiaan koiran kanssa retkeily ja vaellus on mun aihe ja nyt lyhyesti esittelen, että miten mä oon tähän kohtaan tullut. Eli mä oon retkeillyt ja vaeltanut koko ikäni ja pikkutytöstä lähtien ensimmäisellä semmoisella oikealla vaelluksella, missä kannettiin rinkkaa tai rippua siinä kohtaa monta päivää ja yövyttiin teltassa, niin on ollut 4-vuotiaana. Ja siitä lähtien sitten aika monta reissua tehty. Koiria mulla on ollut yli 20 vuotta. Nyt on 5. koira. Aikaisemmat koirat oli isoja koiria ja nyt on sitten kääpiövillakoira. Eli siellä näkyy meidän nykyinen vaelluskaveri, retkipuudeli Topi. Joku ehkä tuntee meidät YouTubesta. Siellä on semmoinen kanava kuin Hiking Poodle. Siellä on meidän retkiä näkyvillä. Joku saattaa myös tietää Topin tuolta Retkirikku-kanavalta. Eli hän on siellä muutaman vuoden seikkailu ja sitten tehtiin Topille oma kanava. No kun koiran kanssa lähdetään retkelle, niin tietysti pitää miettiä, että minkälainen se mun koira on, minkälaisen retken sen kanssa voi tehdä. Voiko tehdä 100 kilometrin vaelluksen vai käydäänkö pienillä päiväretkillä lähimetsissä. Eli minkä rotunen se on, rotuominaisuudet määrittää aika paljon, että mitä se koira jaksaa, mihin se pystyy. Minkä ikäinen, ihan pientä pentua tai vanhaa koiraa ei kannata liikaa rasittaa. Tietysti terveys ja sitten se koiran luonne, mistä koira tykkää. Kaikki koirat ei tykkää siitä, että ne viedään jonnekin rakkakivikkoon 10 kilometriä vaeltamaan, vaan sitten mennään semmoiseen paikkaan, missä koirallakin on hauska. Eli se ihmisenkin vaellus on mukavampi, kun se koira tykkää. Ja tietysti sitten mietitään se reitti, että kuinka pitkä se on. Tässä me ollaan UKK Urho Kekkosen kansallispuistossa 110 kilometrin vaelluksella tehtiin se yöttömässä yössä, eli vaellettiin yöt, nukuttiin päivät. Ja silloin kun me sinne lähdettiin, niin tämä oli Topin ensimmäinen pitkä vaellus. Mä olin ihan henkisesti varautunut siihen, että loppumatka saatetaan sitä kantaa, mutta ei tarvinnut kantaa, vaan Topin jalat kantoi siellä viimeisenäkin päivänä. Oli paljon virkeämpi, kun ihmisillä alkoi vähän jalkapainoa, mutta Topilla ei. Eli reitin pituus koiran mukaan. Tietysti sitten myös ajankohta, lämpötilat. Kuumuus on monelle koiralle ongelma. Kaikille koirille jossain kohtaa, mutta toiset on sille herkempiä kuin toiset. Ja tällä reissulla, mikä tuolla näkyy taustalla, niin siinä nimenomaan se kuumuus oli isoin syy, että miksi vaellettiin öisin päivisin. Oli kerta kaikkiaan niin kuuma, että ei olisi voinut päivällä kulkea. Ja sitten kun on se reitti valittu, niin kannattaa katsoa tarkkaan, että minkälaisia kohtia sieltä löytyy. Onko siellä esimerkiksi joen ylityksiä? Jos sä meet joen yli, pystytkö koiran kantamaan tai tuleeko koira itse siitä joen yli? Jos se koira ei tule itse joen yli eikä pysty kantamaan, niin se on sitten niin kuin tekemätön paikka. Eli karttaa kannattaa katsella aika tarkasti, kun koiran kanssa lähtee. Toinen semmoinen haastepaikka on rakkakivikot. Toisilla koirilla anturat kuluu tosi helposti. Ja silloin rakkakivikko saattaa olla ylitse pääsemätön haastemerkki. Siellä tarvii myös semmoista ketteryyttä, mitä ihan kaikilla koirilla ei ole. Yleensä on niin, että kun koira on kevyt, niin silloin sen tassun pohjat ei kulu niin paljon, koska siihen ei tule niin paljon painetta. Mutta sitten isommilla koirilla saattaa olla suurempi haaste. Sitten on niinkin vaikeita paikkoja, että mikään koira ei sinne omin jaloin pääse. Tässä me ollaan, tuossa menee Ruotsin ja Norjan raja tuossa lammen keskellä. Ollaan siellä ylhäällä tunturissa tuommoisella jäätikköjärvellä. Ja oikeastaan Topia kannoin sen koko tämän louhikon. Nostelin kiveltä toiselle. Kivet oli suuria ja ne liikkui ja niiden rauta oli niin suuria, että siinä ei olisi
pystynyt niin kuin mikään koira kulkemaan. Eli tämmöisiin paikkoihin pystyy menemään vain koiran kanssa, jota voi itse kantaa. Ja joka suostuu kannettavaksi. Kaikki koirat ei halua tai ei uskalla siellä. Niin kuin se omistaja taiteilee noilla kivillä, niin se koiran täytyy aika paljon luottaa, että se omistaja sitten pärjää. Ja jos koira ei ole rauhallinen kannettava, niin se on aika hankala. Sitten varusteista, mitä otetaan mukaan. Jos koira tarvii vaatteita, jos se on kylmänarka, niin sitten niitä vaatteita tarvii olla riittävästi. Eli sitten kun ne kastuu, aika usein kastuu lumesta tai vedestä, niin sitten pitää olla vaihtovaatetta ja pitää olla villapaitaa, haalaria sen mukaan, mitä sille omalle koiralle on tarpeen. Meidän Topi on pieni koira, pienet koirat palelee helposti, niin sillä noita vaatteita sitten riittää. Sitten täytyy ottaa tietysti perusvarusteet, paljaat, hihna, ruokakuppi, juomakuppi, ne tarvitaan kaikille koirille. Sitten täytyy miettiä, että mihin sen hihnan kiinnittää. Mulla se yleensä kulkee semmoisella klipsulla tuossa rinkassa kiinni, tai sitten jos ei ole rinkka selässä, niin sitten mulla on erikseen semmoinen vyö, mihin sitten mä saan sen koiran kiinni. Jotkut isojen koirien omistajat tykkää mieluummin pitää kädessä sitä koiraa, että jos 50-kiloinen koira vetäsee ja sulla on se vyöterällä, niin saattaa käydä huonosti. Pienempien koirien kanssa mun mielestä semmoinen klipsu, jossa sitten meillä on flexi, 3 metrin flexi, jossa sitten se koira saa mennä niin, ettei se hihna sitten sekaannu. Sitten tossut on semmoinen varuste, että jos pitemmälle vaellukselle menee, niin koiralle kannattaa ottaa varmuuden vuoksi tossut. Jos sen anturat esimerkiksi kuluu, niin sitten sä saat ne tossut laitettua suojaksi. Ja yöpymistä pitää miettiä, tarviiko koira makuupussia. Jos se ei ole mikään arktinen haski tai joku muu semmoinen karvanen koira, niin voi olla, että se tarvii makuupussia. Ja yleensä jos se tarvii makuupussin, niin se tarvii myös sitten hyvän makuualustan. Eli sama homma kuin ihmisillä, niin sieltä maasta hohkaa kylmää tosi paljon. Eli jos se koira ei mahdu omalle makuualustalle siihen ihmisen viereen, niin sitten täytyy koiralle olla vielä erikseen makuualusta. Ja sitten täytyy varusteissa miettiä etukäteen jo, että jos tulee vaikea paikka, niin miten sä sen koiran siitä vaikeasta paikasta saat, että sä ylipäätään pääset sieltä maastosta pois. Meillä on tuommoinen Topin makuupussiin ommeltu hihna, jossa sitten pystyy kantaa sitä, niin kuin tuossa näkyy se joen ylityskuva, ja sitten sitä makuupussia pystyy tälleen ojentamaan toiselta toiselle. Tässä oli välissä, näyttää tuossa kun me seistään kivellä, niin näyttää aika matalalta, mutta tuossa välissä oli silleen niin kuin vaan melkein vyötärön asti vettä, että siitä ei olisi piti hypätä eikä jos koiran kanssa voinut hypätä. No sitten ruoasta ja vedestä. Vesi on semmoinen juttu, että täällä tuhansien järvien maassa ei välttämättä aina tule ajatelleeksi, että koirallekin sitä vettä täytyy kantaa, mutta on paikkoja, missä sitä vettä ei ole aina tarjolla. Ja toisaalta ei se vesi myöskään aina ole sitten tarpeeksi puhdasta, eli koirakaan ei kannata kuralätäköistä juoda, ja jos on sinilevää, niin se ei missään tapauksessa saa juoda niistä. Eli täytyy miettiä, että kannataanko vettä itselle vai myös koiralle, ja sitten toisaalta, että puhdistetaanko myös se koiran vesi. Meillä yleensä, jos on tuolla tunturipuroista esimerkiksi, Topi juo suoraan, mutta sitten monet järvivedet sille jo sitten suodatetaan. Ruoka kannattaa olla semmoista tuttua, mikä koiralle varmasti maistuu. Eli jos otetaan semmoista energiapitoisempaa ruokaa mukaan, mitä monet tykkää sitten kantaa, kun energiankulutus on suurempi, niin sitä kannattaa testata jo kotona hyvän aikaa, että se koira on siihen tottunut, ei mene sitten vatsa löysäksi siellä. Toi teltassa asuminen ja koiran ripuli ei ole hyvä yhdistelmä, ei koiralle eikä ihmisen. Sitten taukosnäkkiä. Me tehdään niin, että kun ihmiset ottaa tauolla jotain välipalaa, niin aina pikkusen syötetään myös koiraa. Ja sitten ylipäätään ekstra ruokaa määrällisesti ja sitten semmoista ekstraa, mikä saa sen ruoan varmasti maistumaan sille koiralle. Ja sinne voi laittaa ihmisen ruokaa joukkoon, jos se on semmoista ruokaa, mikä koiralle käy. Ja sitten joskus meillä on jotakin kuivattuja sisäelimiä ollut niin kuin murusteltuna siihen ruoan päälle, niin että sitten varmasti Topi syö kaiken. Vaikka me syötetään sitä aika reilusti tuolla maastossa,
Ja niistä meidän taukosnäkeistä saattaa tulla yhden kokonaisen ruoka-annoksen verran päivän mittaan, niin silti topi laihtuu semmoisen viikon pitkällä vaelluksella ihan reilusti, että siitä huomaa, että sitä energiankulutusta ei joka tapauksessa luultavasti pysty kokonaan kuittaamaan, mutta sitä pitää yrittää kuitenkin kompensoida. Sitten täytyy miettiä turvallisuutta, ja tämä kuva on tässä siksi, että kuumuus on ehkä semmoinen niin kuin tavallisin. Useimmat ihmiset vaeltaa kesäaikaan, sulamaan aikaan. Koirille kuumuus on suurempi uhka kuin ihmisille, eli koirat saa lämpöhalvauksen paljon helpommin kuin ihmiset. On lämpötiloja, joissa koiraa ei voi ollenkaan viedä vaellukselle, ja sitten toisaalta, jos vie lämpöisessä, niin on hyvä sitä koiraa sitten välillä pistää uimaan tai valella vettä sen päälle. Ötökät on jossain kohtaa Lapissa rakka-aikaan saattaa olla ihan oikeakin ongelma. Koiria on välillä mennyt ihan shokkitilaan siitä, että ne on saanut liikaa mäkäräisenpistoja kerralla. Eli täytyy miettiä etukäteen, että se ei ole vaan pelkkä epämukavuus, vaan ihan oikea terveysriski. Me käytetään semmoista karkottavaa punkkiliuosta, mikä karkottaa punkkeja ja karkottaa sitten myös hyttysiä ja mäkäräisiä. Eli se on yksi hyvä apu siihen. Sitten pitää miettiä ensiapu valmiiksi jo. Ihmisille on ensiapupakkaus mukana ja sitten täytyy miettiä, että mitä sen koiran ensiapuun tarvii siihen lisäksi. Esimerkiksi särkylääkkeet, ihmisten särkylääkkeet ei käy koirille, vaan niitä täytyy sitten olla koiran omat särkylääkkeet varmuuden vuoksi mukana. Me ei ole koskaan särkylääkettä tarvittu, mutta varmaan sitten tarvittaisiin, jos sitä ei olisi. Ja ylipäätään turvallisuuteen kannattaa kulkea ennakoiden ja riskit huomioiden, eli kun ollaan erämaassa jossakin, niin ei lähdetä ottaa niitä niinku tyhmiä riskejä, vaan mennään silleen turvallisesti ja varmasti. Monessa paikkaa ei puhelin kuulu ollenkaan, niin sitten se avunsaanti on tosi hankalaa. Sitten vähän retkietiketestä. Miten siellä kuuluisi käyttäytyä siellä luonnossa niin, että kaikilla on hyvä olla? Moni ajattelee, että luontoon koiran voi viedä vapaana irti, mutta oikeasti ei pitäisi viedä. Eli lakihan sen kieltää, koira saa olla vapaana vaan maanomistajan luvalla ja harvalla meistä on omaa maata niin paljon, että siellä kovin suuria retkiä pystyisi tekemään. Sitten on myös kiinnipitoaika, joka sitten suojaa eläinten, lintujen poikasia. Lisäksi kansallispuistoissa ja luonnonsuojelualueilla on omat sääntönsä, jossa erikseen kielletään koiran vapaana pitäminen. Ja paljon on niitä semmoisia, näkyy Facebookissa esimerkiksi ilmoituksia, kun semmoinen luotettava koira, joka on aina pystynyt olemaan vapaana, se onkin lähtenyt poron perään ja sitten sitä etsitään sieltä niin kuin kissojen ja koirien kanssa useampia päiviä. Eli semmoinen myöskin koiran turvallisuuden kannalta kannattaa se hihnassa pitää. Sitten noihin tupiin, mitä esimerkiksi kansallispuistossa on, niihin ei kaikkiin saa viedä koiraa, autiotuvat, varaustuvat, vuokratuvat, niistä kaikista pitää aina etukäteen selvittää, että onko koiran vienti sinne mahdollista. Ja sitten monessa paikkaa on niin, että saa viedä koiran, jos muuttuvassa olijat ei sitä vastusta, eli lopulta sitä telttaa kannattaa joka tapauksessa koiran ihmisen kuljettaa mukana. Ja tietysti ylipäätään huomioidaan siellä luonto, huomioidaan ne muut ihmiset niin, että kaikki saa kulkea rauhassa, vaikka ollaan itse koira-ihmisiä, niin kaikki ei niistä koirista tykkää. Eli ei päästetä siellä vaikka nuotiopaikoilla tai poluilla toisten luo, ellei se toinen ihminen halua, että se tulee luo, tai toinen koira. Harjoitus tekee mestarin myös vaeltamisessa. Ja vaikka pientä pentua esimerkiksi ei kannata viedä vielä vaellukselle, niin sen kanssa voi harjoitella teltassa olemista. Sen jälkeen se luultavasti on teltassa näin rauhallinen ja tykkää siellä olla. Topi rakastaa telttaan menemistä, se rakastaa sitä, että me kuljetaan ja sitten se on melkein jo liian innokas menemään telttaan, että siinäkin kohtaa kun telttaa pystytetään, niin hän olisi jo sinne menossa. Ja se on semmoinen oma turvallinen pesä. Ja sitten tietysti kannattaa aloittaa matkoissa, pienistä matkoista, päiväretkistä. Jos ne sujuu koiran kanssa hyvin, niin sitten sitä mukaan sitä matkaa pidentää, olla useampia öitä, kokeilla niin kuin pikkuhiljaa, että mihin se koira pystyy. Ja yleensä sama kuin koiran kouluttamisessa yleensäkin, niin kun teet asian mukavaksi koiralle, niin silloin se oppii sitä asiaa tekemään helpommin. Eli varsinkin alussa, kun harjoitellaan, niin
tehdään se koiralle mukavaksi. Tärkeimmät jutut, mitä mä pidän tärkeimpänä, turvallisuus, se, että varaudutaan ennakolta asioihin, mietitään tarkalleen mihin ollaan menossa, minkälaiseen vuoden aikaan, onko kylmä, onko kuuma, onko meillä kaikki varusteet mukana, onko siellä jotakin riskiä. Sitten erittäin tärkeää on, että mennään nauttimaan, tehdään semmoinen retki, mistä tykkää sekä koira että ihminen. Se on sitä monesti koiran parasta aikaa ja esimerkiksi me tehdään retkillä niin, että Topi saa syödä kaiken maailman erikoisherkkuja, se on yksi osa sitä retkinautintoa koiralle, että se saattaa syödä myös pullaa, mitä se ei syö kotona, tai se saattaa syödä kakkua tai leivosta, mitä se ei syö kotona. Mutta se tekee siitä retkestä vielä semmoisen spesiaalimman sinne koiralle. Ihan samalla lailla kuin ihmisetkin ottaa jotain hyvää mukaan sinne retkelle, niin koirakin voi nauttia, jos se vatsa kestää. Ja se, että huomioi siellä sen luonnon ja muut kulkijat. Eli me ollaan vieraana siellä luonnossa ja käyttäydytään sen mukaan. Hyviä retkiä koiran kanssa. Kiitos tästä. Olette kuunnellut innokkaasti, monet on nyökytellyt mukana. Onko kysyttävää jollakulla? Meidät löytää somesta Hiking Poodle nimellä, YouTube-kanava, Insta, Facebook, TikTok. Sitten me ollaan tuolla tämän talon takana, on koju, missä ollaan vielä Topin kanssa. Jos joku haluaa tulla vielä Topi sinne rapsuttelemaan, niin kohta Topi on siellä taas sitten rapsuteltavana. Kiitos. Kiitoksia Hannalle ja tosissaan retkeilypiste on se paikka, eli tässä heti rakennuksen takana niin on se paikka. Niin pikkusella taskussa ollut, etten pysty. Täällä ei metsästetä, mutta se vaeltaa ja retkeilee meidän kanssa.